Siirrymme sitten senioriluokkaan, jossa tanssitaan näissä senioriluokissa hidas ja nopea buk. Eli ensin se kissamaisen hidas ja sitten se nopea rokkihenkinen buk siihen perään. Senioriluokassa finaalissa tanssii 6 paria ja parit ovat. Tervetuloa pari numero 13. Timo Huhtinen, Liisa Soini, Helsingin Comets. Pari numero 14. Kalevi Hämäläinen, Soile Prusi, Helsingin Comets. Hämeenlinnasta heidät tulee haastamaan pari numero 49. Timo Saatsi, Mervi Lahikainen, Hämeenlinnan Bounce. Eivät ole ilmeisesti paikalla. Seuraava pari on pari numero 70. Jarmo Soini, Mila Auvinen, Helsingin Comets. Ja neljäntenä parina finaaliin tulee tanssimaan pari numero 80. Ari Lilja, Soile Lilja, Kotkan Hyrrät. Ja viidentenä parina pari numero 81. Otto Valtamo, Heli Hämäläinen, Lahden Dancing. Ei muuta kuin musiikkia soimaan ja ensin se hitaampi buk. Näin, isot kiitokset! Ja pari kertaa puhalletaan syvään ja sitten ei muuta kuin hanaa vaan laitetaan päälle. It ever happens on a dance hall floor. Mercy, look what just walked through that door. Well, hello.
Book seniorit, hyvät naiset ja herrat.